Puhutaan hetki ympäristöasioista. Itiksen ympäristöraati on... Juuri saamme tiedon mukaan. On! Itiksen ympäristöraati on järjestämässä... Juuri saamme tiedon mukaan. Lassi on juuri... Mitä tuossa on niin hauskaa? Sun pitää keskeyttää. Niin. Kuuntele sano Itiksen ympäristöraati. Okei. Siihen kohtaan jo. Niin, just tolla. Niin, Itiksen ympäristöraati. Hei Maria. Valoisat... Kai se oli kamera päältä kötsinpää sipulikaan. Ei ollut. Hitto. Kato mitä scrollut. Moi. Saanko kysyä, miksi te ootte pöydän alla? No, kato. Sitten jos saat pöydän... Pysykää se. Kato, kun mä löin sen. Ei se kyllä pysy siinä. Noniin. Ota. Ei tässä mikään kiire, mä oon tätä koko ajan. No mä sanon Älä nyt oo tollanen. Varsinkin sulta on ilmeen. Älä oo tollanen. Lattialla. Olenko? Missä vaiheessa mä saan kaataa ne vedet? Ihan lopussa. Okei, Studio. minkä takia? Koska muuten Markus märkkuu se. Valaistus. Mut minkä takia siis? Onks siinä mikä juttu, että minkä takia mä... Valaistus. Se on... Onks se muuten vaan? No mut hei, nähdään! Miten tää toteutetaan? No ota se sieltä sille alhaalta. Tiedätkö, ei tosta. Rinnan kohdalla. Mitä vittu, mene nyt sinne. Ota se Miten siinä. mä otan se? Siis... Mä menen tälle. Ei, niin, ei. Sä tuut kyytiin. Ei mitä kyytiin. Okei, tässä ei tule mitään. Eli siis rahatilanteesta huolestuneina lähdimme etsimään 3 rahastonhoitajaa Lassi Kämäläistä. Joko! Nyt! Kunnolla! Hei! Kaikilla on menee kärsivälle. Jami sanoi, että mun pitää tehdä tota. Eli naama tulee nyt sitten tänne. Puolelle. Lassi is dead. Onks tää se Abi-video? Vittu. Onks tää se lentokenttäkohtaus? No, miltä näyttää? No ihan paskalta! Ei mitään. Toi oli just hyvä. Sori, se oli liian hyvä. Noniin. Hyvää penkkaripäivää. Vaan kaikille tuleville ylioppilaille. Hyvää penkkaripäivää tuleville ylioppilaille. Vaan kaikille tuleville ylioppilaille. Lopeta sarsu! Mä otan mitä järket mä haluan. Idea. No se ei, no no. Markus, vilkuta. Fia, vilkuta. Ei vaan sinne ylös. Ei vaan sinne ylemmäs. Katso ylös. Nyt sä näet mut. Nyt voit vilkuttaa. Otto yksi. Hei, minä olen Eetu Väis. Hei. Jurkki. Eetu, mitä? Vittu, oota. Uudestaan. Eetu, miten sun koululla... Eiku mitä? Äiti, laita rahaa. Sä oot haarukaan. Minä olen Fia Sössäri ja tässä on juontajakollegani aina yhtä iloinen Marsu. Joo, anna mennä. Ja sit se on... Sitten kun sateenkaaret alkaa olla riittävän kypsiä, niin alkaa kasvatella alaspäin, jolloin on riittävän hyvin poimimiskorkeudella aasialaisille. Että yleensä tällä nuoresta sateenkaaret kasvaa niistä köynnöksistä tällä ylöspäin. Ja yleensä sateenkaaret kasvaa sellaisissa ehkä 5-10 köynnöksen ryppäissä. Ja yhdestä köynnöksestä voi lähteä mahdollisesti joku yleensä 1-5 sateenkaarta, jossa harvinaisissa tapauksissa 6-7 sateenkaarta per köynnös. Ja niistä saa ihan hyvää rahaa. Niitäkin voi käyttää erilaisilla markkinoilla. Esimerkiksi tässä on yksi köynnös, missä Obama ampuu käsistään laadukkaita Pohjois-Koreassa kasvatettua luomusateenkaaria, jotka on tehty viljelyistä tällaisista köynnöksistä. Niin luomuviljelyistä miten nämä eroaa niihin irlantilaisiin sateenkaariin? No, ne eroaa aika lailla sillä
miten ne kasvatetaan muutenkin, sillä siihen vaikuttaa esimerkiksi kasvatusmetodit, ylipäätänsäkin, että vähän se kasvatuskulttuuri, ympäristö, auringon määrä, lämpö, aika paljon vaikuttaa siihen. Yleensä kun irlantilaiset sateenkaaret, ne kasvaa sellaisista tummanvihreistä köynnöksistä, kun nämä pohjoiskorealaiset kasvaa sellaisista vaaleanvihreistä Niin nämä on niitä köynnöksistä. pohjoiskorealaisia. Niin, ne on niitä pohjoiskorealaisia sateenkaaria. Ja tässä oli, joo. No irlantilaisia sateenkaaria. Aa. Että yleensä pohjoiskorealaiset sateenkaaret on yleensä vähän sellaisia, niissä on voimakkaampi kontrasti, kun puolestaan näissä irlantilaisissa sateenkaarissa on skidisti kirkkaampia. Joo. Mutta se on aika lailla makukysymys, että millaisesta sateenkaarista kukin tykkää. Ja Mitä Suomessa sitten esiintyy? no Suomessa näissä köynnöksissä kasvavat sateenkaaret on aika harvinaisia, mutta Suomessa, kun Suomi on tällä sikasikömaa, niin yleensä ne on jotain sellaista yleislajiketta. Eli vähän näiden sekasiikyy, tai joka on myös Jenkeissä tosi suosittu viljelyslajike. Että se on sellaista, kans vähän tummanvihreää, mutta sinne on laskea niin paljon lehtiä, ja se saattaa tuottaa ainoastaan vain joku 2-3 sateenkaarta per kausi. Et se ei ole siitä niin hyödyllinen kuin joku esimerkiksi pohjoiskorealainen sateenkaariköynnös. Jami? Tässä on mutta oikeesti on enää. Niin. Tää on hauskaa vähän aikaa. Sairaan siisti. Toivottavasti. No tietty se blokkas sitten. Ei! Ei kun se näkyy! Yes! No niin, nyt tästä tuli niinku ihan mestari. Tuntuu, että se oli kyllä siinä nyt ihan oikeesti. Niin olikin.